Hello. Tosi moni tuli multa kysyä tänään IG:ssä, että hei, what's up, miten somettomuus meni ja mitä oivalluksia mä oon saanut tästä ja miltä niin somettomuus on tuntunut ja miksi mä edes lähdin sometauolle ja miksi mä tulin nyt takaisin. Ja niin mä ajattelin, että mä teen nyt ihan erillisen niin podcast-jakson tästä koko aiheesta, koska tuntuu, että mulla on tosi paljon sanottavaa tähän aiheeseen liittyen. Että mähän oon tehnyt tällaisia sometaukoja, mitä mä just katsoin tuossa muutama kuukausi sitten, että joskus 2016 taisi olla mun ensimmäinen kerta, kun mä lähdin pois somesta. Ja koska mä silloin jo huomasin sitä, että kuinka niinku semmoinen riippuvuussuhde alkaa syntymään. Mä huomasin oikeastaan silloin, kun mä olin yläasteella, kun tuli älypuhelimet ja niissä oli tää niinku värinä. Siis se, että jos tulee tekstari, niin sit sun puhelin värisee. Niin sit mä aloin huomaa sitä, että mä tsekkasin mun puhelinta, vaikka mä en tuntenut mitään värinää. Mutta mulla tuli semmoinen niinku pattern, semmoinen opittu tapa, että mä tsekkaan koko ajan puhelinta, että onko tullut viesti. Koska yleensä se värisi niinku koko ajan jostakin yhdestäkin viestistä. Ja sitten mä aloin miettiä, että ei hitse, että tää on niinku riippuvuussuhde, mikä tästä alkaa pikkuhiljaa syntyä. Ja sitten mä niinku kattelin tietenkin muitakin mun luokkakavereita, ne teki ihan sitä samaa, niinku tsekkaa puhelit vähän väliin, niinku, että vaikkei sulle olisi tullut viestiä. Anyway, niin silloin mä sitten päätin jo, että mä otin pois kaikki notifications. Eli mulla ei ole yli 10 vuoteen vai 15 vuoteen ollut mitään ilmoituksia puhelimessa, koska mä huomasin sen tosiaan, kuinka se vaikuttaa mun läsnäoloon tässä hetkessä. Että mun huomio harhailee jossain muualla kuin tässä hetkessä. Ja tää somettomuusjuttu, niin 2016 mä oon ekan kerran lähtenyt, koska mä huomasin sen, että mä menen niinku someen koko ajan. Ja se häiritsi mun tähän elämään niinku keskittymistä. Niin sit mä oon niinku tehnyt tällaisia sometaukoja vähän väliin, yleensä joku 2 kertaa vuodessa. Ja mun pisin aika on noin 4 kuukautta. Tuossa joku, niin silloin kun korona alkoi, niin mä lähdin sometauolle. Kun mä halusin keskittyä vaan itteeni, mä halusin hiilata kaikkia vanhoja traumoja ja käsitellä mun eroa, kun mä olin just eronnut vähän ennen koronaa ja keskittyä niinku oikeasti omaan sisäiseen maailmaan. Niin päätin sitten lähteä sometauolle silloin, että mä saan oikeasti keskityttyä itteeni. Mutta sitten mun puhelin hajosi myös se joku 2 viikon jälkeen, mitä mä olin ajatellut, että mä tuun takaisin, niin mä olin sitten lopulta 4 kuukautta ilman puhelinta. Mä oon kuntosalillekin mennyt silleen, että mulla on pädi mukana, mistä mä kuuntelen musiikkia. Joo, wow. Se on ollut oikeasti mulle tosi silmiä avaava kokemus muutenkin, koska siinä niinku, muutenkin kun oli korona, kaikki paikat oli kiinni. Mä vähän niinku eristäydyin vaan itsekseni, omiin ajatuksiini. Koneen kautta mä saan sitten laittua jotain viestejä frendeille, että pääsee näkemään niitä ja juttelemaan ja näin. Et en mä kokonaan ollut mitenkään totaalisen yksin 4 kuukautta, että se olisi varmaan aikamoinen juttu. No joo, anyway, niin nythän siis mun tää viimeisin sometauko, mistä mä tänään palasin takas, niin oli 3 kuukautta, mitä mä ihmettelen, siis ihan oikeasti niin kuin älyttömän nopeasti mennyt. Älyttömän nopea. Mä vielä mietin silleen, että pitäisikö mun mennä someen vieläkään. Mutta koska mulla on niin palava halu tulla takas someen, mä tykkään esiintyä, mä tykkään puhua, mä tykkään siitä. Niin sen takia mä ajattelin, että no kyllä mä nyt tuun. Ja mä huomasin, että koko ajan mulla alkoi niinku kynnys nousee silleen, niinku, että viittiinkö mä tulla someen, miten mun pitää, mä rupean niinku liikaa miettimään asioita. Mä että eikö nyt vaan postaa, että nyt sä tuut takas. Ja kyllä se siitä sitten taas lähtee, niinku, että jos on tosi kauan poissa jostain, niin sitten vähän niinku vieraantuu. Niin näköjään niin 3 kuukaudessa sitten kerkesi vieraantua somesta. Siis totta kaihan sinne on helppo tulla ja vaan käydä tsiikailemaan toisten storeja ja postauksia, mutta mä itse haluan nimenomaan tuottaa sisältöä sinne. Se on mulla se juttu, miksi mä niin halusin tulla myös takaskin. Mutta niin, nyt tässä 3 kuukauden aikana ja muillakin sometauoilla, niin miksi mä oon tehnyt näitä, niin on aina ollut just se, että mä pystyn keskittää mun huomioon niin kuin oikeaan elämään. Eikä siihen, että mä keskitän mun huomioon muiden ihmisten elämään. Ja siis siinä ei ole mitään pahaa, että haluaa olla
kiinnostunut toisista ihmisistä ja toisten ihmisten elämästä. Me ollaan ihmisiä, me ollaan kiinnostuneet muista ihmisistä. Koska nämä muut ihmiset reflektoi meille sitä, mitä me itse ollaan. Eli oikeasti niin kuin, me katsotaan vaan itteemme, kun me katsellaan muiden storeja. Me katsotaan jotain tiettyä versiota itsestämme. Koska ihan todellisuudessa niin meillä ei ole tavallaan mitään persoonallisuutta. Me ollaan niin kuin pure consciousness, niin kuin puhdas tietoisuus, joka on oppinut tietyille tavoille tämän elämän aikana. Ja meistä on tullut sen takia tietynlaisia. Ja sitten kun me katsotaan muiden ihmisten storeja ja muiden ihmisten postauksia tällaisia, niin me katsotaan vähän niin kuin toisia versioita meistä itsestämme. Ja yleensä me katsotaan jotain vaikka julkkiksi tai jotain sellaisia ihmisiä, jotka on vähän niin kuin pikkasen korkeammalla kuin me, tai pikkasen edistyneempiä, tai pikkasen rikkaampia, tai pikkasen taitavampia, tai paljonkin taitavampia kuin mitä me itse ollaan, koska me ihaillaan tavallaan niitä, niin kuin, että wow, mäkin haluaisin olla tommonen, mäkin haluaisin olla tällainen. Me katsotaan tavallaan vähän niin kuin sitä parempaa versioa meistä itsestämme. Harvoin kukaan katsoo tai seuraa sellaisia ihmisiä, millaisia me ei haluta olla. Että niin kuin, että meillä tulee joku semmoinen inhotus jotain ihmistä kohtaa tai jotain brändiä kohtaa tai tälleen. Ei me katsota sellaista, kun ei me haluta itsekään olla sellainen. Vaan me katsotaan koko ajan sellaisia osia tavallaan vähän niin kuin meistä itsestämme, millainen me haluttaisiin olla. Niin sen takia se on ihan normaalia myös, että me seurataan muita ihmisiä, me halutaan olla, tai me ollaan niin kuin kiinnostuneet toisista ihmisistä, koska se myös tavallaan niin kuin inspiroi meitä olemaan parempi versio meistä itsestämme. No joo, se on ihan ymmärrettävää, että me halutaan seurata muita ihmisiä. That's just, se on niin kuin meille normaalia ihmisille. Se on meille ihmisille hyvin tyypillistä. Mutta sitten, koska jos me katsotaan koko ajan vaan muita ihmisiä, me seurataan muiden ihmisten elämää, me katsotaan muiden ihmisten storeja, niin voi olla, että me unohdetaan niin kuin itsemme. Että me unohdetaan se, että hei, minähän tässä elän minun elämääni. Mitä mä haluan oikeasti olla? Että aina kun me mennään vaikka IGC ja katsotaan jonkun ihmisen storya, niin me ollaan niin kuin uppouduttu siihen storyin. Me ollaan tavallaan hypnoosissa siihen yhteen storyin. Ja me unohdetaan, kuka me ollaan. Me unohdetaan, että ne on vähän niin kuin erilaisia maailmoja, joista me mennään storista toiseen, on niin kuin maailmasta toiseen. Sä hyppäät toisen ihmisen elämää, sit sä hyppäät taas toisen ihmisen elämää, sit sä hyppäät taas toisen ihmisen elämää. Kun sä meet niitä storeja eteenpäin ja katselet muiden ihmisten storeja, sä katselet muiden ihmisten elämiä. Ja siinä tollasessa niin kuin nopeatempoisessa todellisuuksien vaihtumisessa, koska nehän on erilaisia todellisuuksia, mitä sä katselet siinä, niin se on yhden ihmisen todellisuus, missä hän elää, mitä hän postaa sinne. Sitten taas tulee toisen ihmisen todellisuus, missä hän elää. Niin sä hyppäät vähän niin kuin todellisuuksista toiseen. Ja sitten jos sitä infoa koko ajan tulee toisista todellisuuksista, niin sinne voi niin kuin helposti eksyä. Niin kuin, että unohtaa niin kuin itteensä ja oman elämän. Että hei hetkonen, kuka mä oon, mitä mä haluun, mikä oli tää mun elämä, mikä on tää mun todellisuus. Ja sitten myös se, että miltä minusta tuntui, kun mä katsoin ton yhden henkilön storia. Eli mä otan takas sen, että kuka mä oon, miltä musta tuntuu, mitä mä haluun. Kun se, että kun me ruvetaan katsoa niitä jotain storeja, niin me uppoudutaan niihin niin paljon, että me vähän niin kuin unohdetaan itsemme. Me ollaan niin semmoisessa illuusio-loopissa tai niin kuin unessa. Me ollaan ihan siis storissa silleen kiinni. Ja se tapahtuu ihan automaattisesti. Siinä pitäisi olla niin kuin todella tietoinen, että sä katot silleen, että hei, minä katson nyt tämän ihmisen storia, että tuo on hänen elämää, minulla on minun oma elämäni. Eli sä niin kuin oot tietoinen siitä, että sä havainnoit ja tarkastelet toisen ihmisen elämää tai toisen ihmisen todellisuutta. Mutta tää vaatii todella kovaa läsnäolotaitoa myös ja semmoista niinku henkistä vahvuutta, niin se on helpompi vaan vähän niinku antautua sille storille ja sä vaan niinku uppoudut siihen katsoa sitä ja sä eläydyt siihen täysin ja sit sä vaan meet niitä toisesta storista toiseen. Näin. Niin sen takia
Mä oon itse lähtenyt tuolta somesta pois sen takia, koska mä oon halunnut saada itselleni henkistä voimaa ja mä oon halunnut keskittyä itse omaan elämääni. Mä en oo halunnut antaa mun huomioon ja mun tietoisuutta muiden ihmisten elämiin, koska mun tietoisuus voi olla vain yhdessä paikkaa, yhdellä kerralla. Mun huomio yhdessä paikkaa. Esimerkiksi nyt kun mä puhun tätä podcastia, mun tietoisuus ja mun huomio on täysin tämän podcastin teossa. Jos mä nyt rupean miettimään jotain kauppalistaa tai tällaista, niin mä en pysty puhumaan tästä asiasta. Meillä on tietoisuus ja meidän huomio, joka on sama asia. Se on vaan yhdessä paikkaa. Niin se, että jos mä koko ajan kohdistan mun tietoisuuteni, mä koko ajan kohdistan mun huomion niihin storeihin, niihin somejuttuihin, niin se on koko ajan poissa musta itsestäni ja mun omasta elämästä. Niin sen takia muun muassa mä en kuuntele radioa, tai mä en kato uutisia, tai mä en kato oikein mitään sarjoja, leffoja katon tosi harvakseltaan. Sen takia, koska mä en halua antaa mun huomioon näihin ulkoisiin asioihin, vaan mä haluan antaa huomioon itselleni ja mun oman elämän luomiseen. Koska mä oon paljon voimakkaampi luomaan mun oman näköistä elämää silloin, kun mä todellakin edes tiedän, että mikä on se mun oman näköinen elämä. Sä et voi luoda sun oman näköistä elämää, jos et sä edes tiedä, mitä se on, mitä sä haluut. Niin kuin ihan silleen for real, mitä sä haluut. Minkälainen sun aamu on, minkälainen sun parisuhde on, millaisessa asunnossa sä asut, millaisia vaatteita sä käytät, millä tavalla sä puhut, mitä sä harrastat, miten sä käyttäydyt muiden ihmisten kanssa, millaista työtä sä teet, paljon sä tienaat. Siis siis aivan kaikki pikku detailit koko tästä elämästä, mitä sä elät. Niin jos et sä ole miettinyt noita, niin todennäköisesti sä et välttämättä elää sitä sun täyttä unelmaelämää. Jos ollaan koko ajan vaan kiinnitetty huomioon vaan näihin ulkoisiin asioihin. Luetaan uutisia, katsotaan telkkaria, kuunnellaan radioa, bla bla bla. Sitä vaan ohjelmoi koko ajan niitä ulkoisia asioita omaan alitajuntaansa, omaan mieleensä. Ja mä en ole halunnut Mä en ole halunnut, että kukaan pääsee mun mieleen, koska silloin valta ohjata mua. Kun mä tiedän, että ainakin uskon tietäväni, siis se tietämys, mikä mulla tähän mennessä on karttunut, tai mitä mä oon ymmärtänyt, on se, että mitä mä laitan mun mieleen, mitä mä laitan mun alitajuntaan ja mitä mä uskon todeksi, niin vaikuttaa äärimmäisen paljon siihen, tai oikeastaan kokonaisuudessaan siihen, miten mä elän mun elämääni. Eli se, että mitä dataa sul tulee sun ympäristöstä, sun mieleen, niin se muokkaa susta sellaisen, mitä sä tällä hetkellä oot. Tai millainen susta on tullut. Se data, mitä sä oot saanut sun ympäristöstä, vaikuttaa siihen, miten sä ajattelet, miten sä käyttäydyt, mitä sä tunnet, miten sä toimit sun elämässä, mitä sä ajattelet itsestäsi. Kaikki noi perustuu siihen, että mitä dataa sä oot saanut sun ulkopuolelta. Niin sen takia mä itse otan näitä somebreikkejä, koska mä haluan vähän puhdistaa itteeni. Ja se, että mä pystyn oikeasti kuuntelemaan omaa itteeni, että hei, mitä mä haluan? Millaista elämää mä haluan elää? Ja niin, suurimpia oivalluksia somettomuudesta. Ehkä mä sanoisin, että some yleisesti, niin se on meidän mielelle semmoista stimuloivaa, meidän mieltä stimuloivaa. Tulee tosi paljon dataa. Ja me ei missään vaiheessa kerta prosessoimaan sitä, koska kukaan ihminen, ainakaan mun tietääkseni, ei prosessoi ja havainnoi sitä dataa, mitä ne on just saanut. Eli sitä infoa. Eli niitä vaikka IG-storeja, TikTok-storeja, postauksia, mitä nyt onkaan. Niin kukaan ei ota just sitä aikaa yhden storin jälkeen miettiä, että mitä ajatuksia tämä herätti musta? Mitä tunteita tämä herätti musta? Koska tämmöinen reflektointi ja havainnointi palauttaa sut takas yhteyteen sun ittees.
siihen, kuka sä oikeasti oot. Ja se, että jos me saadaan koko ajan vaan dataa, info, niin me hukutaan sen datan alle. Koska me unohdetaan pysähtyä ja reflektoimaan niin kuin itseämme. Että sitä, että miltä meistä tuntuu, mitä me ajatellaan. Jos me koko ajan vaan kuormitetaan itseämme, niin vaan datalla, informaatiolla koko ajan. Sen takia mun mielestä esimerkiksi koulut, siellähän tulee vaan info. Ja sitten on tosi, niin kuin ihmiset on kyllä saanut tosi paljon infoa, mutta ne ei välttämättä yhtään tiedä, mitä ne haluaa tehdä koko elämässä. Tosi harva, niin kuin vaikka nykyteini tai nykynuori tai aikaisemminkaan nuori, osasi tietää, mitä ne haluaa tehdä. Vaikka on saanut niin paljon infoa. Mutta koska ei meidän halu, se mitä me halutaan meidän elämässä, ei perustu sille infolle, vaan se perustuu meille itsellemme. Totta kai se info tukee meitä löytämään itsemme. Se on vähän niin kuin semmoinen tikapuu, johon sä astut, kun sä saat jotain tietoa, koska sä voit sen tiedon avulla just navigoida se, että no kiinnostaako tämä aihe mua vai eikö tämä kiinnosta mua. Vaikuttaako tämä kivalta vai eikö tämä vaikuta. Mutta toikin on taas sitä reflektointia, mikä pitää tehdä. Sen jälkeen, kun on saanut sitä jotain tietoa. Samalla tavalla kuin jos vaikka koulussa saadaan tosi paljon tietoa, niin pitäisi ottaa se reflektointiaika. Että mikä on kivaa, mikä ei ole kivaa, mitä mä haluaisin tehdä. Tuntuuko tää kivalta, onkohan tässä, niin kuin pohtii asioita. Mutta yleensä elämä on nykyään tosi sellaista, en mä voi sanoa, että yleensä elämä on tällaista, koska elämä on kaikenlaista. Mutta tämmöinen some-elämä, somessa oleminen on tosiaan niin semmoista mieltä stimuloivaa ja hyvin nopeatempoista. Siellä on tietynlainen vähän niin kuin värähde, vibration, mihin loopiin sit ajautuu. Ja se loopi ei todellakaan tue ihmisen niin kuin semmoista henkistä vahvuutta ja ihmisen tietoisuutta, sellaista kykyä olla läsnä, kyky havainnoida itteensä. Ja totta kai sillä on vaikutusta, mitä sä seuraat, ketä sä seuraat. Onko ne, ketä sä seuraat, niin laittaako ne sut pysähtymään, laittaako ne sut pohtimaan. Sellaisethan on sit, tukee sitä sun läsnäoloa ja sun tietoisuutta. Mutta sitten semmoiset muuten ihan vaan sanotaan perus IG-tilit, niin niihin on helppo vaan ajautua sinne loopiin. Ajautua sinne informaatioähkyyn. Ja joo, okei. Mä luulen, että tässä varmaan tuli mun pointti selväksi, että se tosiaan, miksi mä teen näitä sometaukoja, on sen takia, että mä löydän takas yhteyden itseeni. Mä poistan tämän ulkopuolelta tulevan informaation, jolloin mä myös tavallaan puhdistan mun alitajuntaa ja mä laitan mun alitajuntaan mun mieleen pelkästään sellaisia asioita, mitkä tukee mun tavoitteita ja mun hyvinvointia ja sitä, mitä mä oikeasti haluan elämältä. Mä laitan sinne vaan sellaisia juttuja. Mä oon tosi tarkka siitä, mitä mä luen, kenen kanssa mä hengaan, missä mä vietän aikaa, mitä informaatiota mä suostun katsomaan ja kuulemaan, koska mä tiedän, että ne vaikuttaa muhun. Kaikki vaikuttaa ja kaikki vaikuttaa suhun. Niin mä haluan luoda mun omasta elämästä niin helvetin upean taideteoksen. Niin mun pitää myös siitä tietää, miltä se helvetin upea taideteos näyttää. Ja senhän mä pääsen kuulemaan just, että kun mä kuuntelen itteeni. Mikä olisi niin tunsiistiä. Ja mä lähden elämään sitä kohti. Ja antamaan itselleni sellaista dataa ja tietoa ja sellaista informaatiota, jotka tukee sitä. Mutta mun pitää eka tosiaan löytää niin yhteys itseäni ja tietää, mitä mä haluan. Ja sitten lähteä sitä kohti. Niin siihen tämmönen luuppi, someluuppi-elämä ei kauhean hyvin auta. Vaan päinvastoin. Niin, joo. Sen takia mä otan näitä somebreikkejä. Ja se, miksi mä oon nyt takas,
on sen takia, koska mä rakastan esiintyä, mä rakastan puhua, mä pääsen siinä semmoiseen flowhun ja yhteyteen niin kuin itteeni. Tää on mulle vähän niin semmoista ekstaasitilaa. Mä voisin puhua tuntikaupalla. Niin sen takia mä oon takas, koska mä rakastan tätä. Siis that's the point. Ja on niin ihana connectaa ihmisten kanssa, jotka tykkää kans tällaisista aiheista ja haluu level uppaa ja ne haluu mennä elämässä eteenpäin ja ne haluu toteuttaa itteensä. Ne haluu luoda niiden elämästä niin helvetin upea. No okei, ei tarvitse olla helvetin upea, se voi olla vaan hyvin kaunis. Siis ihan sama. Ne haluu luoda niiden omaa unelmaansa. Niin se on niin ihana somessa tutustua sellaisiin ihmisiin ja jakaa näitä oivalluksia toistemme kanssa ja inspiroida toinen toisiamme, niin se on niin upeata. Niin joo, tällainen jakso nyt ja niin, ei kai mulla muuta. Mä jatkan täällä iltaa ja valmistaudun laittaa tämän viikon pakettiin ja pääsee huomenna kun maanantai, niin aloittaa taas uuden viikon ja uusilla energioilla ja näin. Joo, eipä mulla muuta. Oliko Lakkaalla vielä jotain? Ei ole mitään asioita, ole sylissä voin istua. Joo, ei mulla muuta. Ihanaa sunnuntai-iltaa sulle tai päivää tai milloin ikinä kuunteletkin, niin ihanaa sitä hetkeä ja joo, mä toivon kaikkea hyvää sulle ja mä toivon, että sä muistat kuunnella ittees ja uskalla toimia sen sun oman tahdon mukaan. Tehdään just niin, mitä ne semmoiset hiljaiset kuiskaukset sanoo, koska se on se meidän todellinen, meidän ääni, joka silleen kehottaa, että hei, tee tolleen, tai älä tee noin, tai tee noin, älä tee noin. Ne on tosi semmosia hiljaisia herkkiä kuiskauksia, niin kun sä alat toimia sen mukaan, niin ensinnäkin se ääni voimistuu, ja toiseksi sun elämästä tulee tosi upeat, koska se alkaa tulee sen näköiseksi, mitä sä haluat. Eikä se, että mitä sä oot ulkopuolelta oppinut. Noniin, alright, palataan, moikka!